Oikein hyvää päivää teille kaikille ja tänään me pelataan Brawl Starsia. Tää on mun ensimmäinen Brawl-video, joten älkää tää on ensimmäinen video. Brawlia ja tälle kanavallekin ensimmäinen video. Mitäs tehtäviä täällä oli? Joo, pitäisikö ottaa Hänkki? Pitäisikö mun ottaa Chesteri tähän näin vai valita Surge? Kun mä oon kuullut, että Chesteri on hyvä, niin... kun Chesteri on ihan hyvä ja sitten Spikekin on ihan hyvä. Täällä kaikki on hyviä, mutta mä en ikinä pelannut Chesterillä. Niin mä otan sen käyttöön varmaan. Joo. Mut voitais mennä ensimmäinen peli vaikka... Mitäs tehtäviä täällä on? Mennään kaksinpelisalkkaukseen ja... Tuossa on Hänkillä pelattava ja... Sitten 8-bitti ja bow. Onks mulla bow? Ei ainakaan kovin isolla se on. Joo, ykkösellä. Joo, mennään pelaa Hänkillä. Hänkki on oikeesti ihan hyvä tyyppi. Päivitetään se 8:lle tosta noin ja ostetaanko sille tää vai tää? Molemmat on ihan hyviä, mut otetaan tää. Otetaan tää. Joo. Sitten sillä oli vain yksi tehtävä. No niin, mennäänpä sitten peliin. Onko mulla 3 tehtävää kaksinpelisalkkauksessa näköjään? Mennään. Tässä uudellaan. Mut mä en oo sit ihan mikään snipuksi, joten ei mitään heittiä sitten. Hänkki on oikeesti ihan hyvä tyyppi, jos nyt puhutaan. Tällä mä en kyllä sitten näe ikinä kuvaa. Tosta toi boksi. Näin, ja täällä mehut talteen. Sitten tosta tappo. Ei, joku pöllisä. Siitä tappo. Naps. Toi jangelo on ihan umpihelppo. Joo, no tapataan tosta toi berry. Sitten tapataan tosta läri ja lävri. Sitten toi 9 mehua. Napsuu. Mä en huomannut, että tuolla joku tyyppi alla. Mä en oo ennen huomannut. Tapetaan tosta noin. Olipa helppo 6 tonnia. Nyt mä mennään kuolla. Älä, en kuole. Hyvä. Mulla on kyllä toi superi, millä mä saisin hiiliä tästä toi gadget, joka suojaa mua hetken aikaa. Nyt mä meinaan kuolla. Ei. Tosta toi. Barley, ota siitä. Sitten toi, mennään kimppuun, sain ton. Sitten mä kuolen ja Piper tapas se. Mitä sä teet sitä no? Joo, oli toi ehkä ihan hyvä. Tai itse asiassa oli se hyvä. Toinen sija, ihan hyvä. Se on 30 000 damagea tehtyä. Toi oli ihan hyvä. Ja 12 900 pokallia tuli täyteen. Nyt mulla on 1000 kolikkoa, niin ostetaan tää. Kumpi ottaa 900 tää suojaus. Turre pelaa. Joo, mennäänpä sitten. Se kun mulla on enemmän seuraajia, niin tehdään oma tiimi ja sitten siellä
Perustetaan oma tiimi ja sit sinne voi tulla. Pistetään joku 10 000 pokaaliraja. Tästä on vähän parempia tyyppejä kuin 200 pokaalia. Tai aluksi voidaan pistää joku pienempi määrä ja sitten vähän isompi. Mennään tosiaan peliin. Tuleeko tänne tyyppejä vai ei? En kyllä jaksais jos täällä olis. No niin, tuli. Tämä on selittämässä, jos täällä olis. Mutta. Lily. Täällä on 2 Lilyä, 1 Sandy. Ei, Angelo. Angelo on oikeesti hyvä tyyppi. Tai no, ihan ok. Toi mehuttaltee. Tosta Kentsi. Ei. Miksi täällä on Kentsi? Miksi joka pelissä pitää olla Kentsi? Miksi mä menen tän kimppuun? Tosta toi. Karku. Hyvä. Pääsin karkuun, mutta en oo kauan elossa. Joo. Nyt ei jää kuole. Nyt älä mene sieltä ainakaan. Pitää sä jäät henkiin tosta. Nyt tuon toi Kentsi, joka tulee varmaan tappaa sut. Ei tullu ees. Mä sinne puskaan Jesse, mä spavnasin. Osuunkohan mä tuohon rikoon. Ja osuin, melkein kuoli. Ja nyt mä kuolen. Joo. Oiskohan pitänyt vaihda sinne puskaan? Ois varmaan. Mitäs sitten? Nyt tässä ainakin nää tupla star dropit. Se on ihan hyvä juttu. Tälin 2 tasoa enemmän saa legendaarisen star dropin ja... joo. Näköjään päädyin tänne näin. Tässä on viimeinen peli, joka pelataan ennen kun tonne toi ennen kun saan ton legendaarisen Star Dropin. Ei, nyt mä delasin. Juup, tapas itse. Nyt ollaan toisiin ja legendaarinen Star Drop on meikäläisen. Kuinka huono aimi tuolla on? Tapetaan toi, tosta tulee noin. Ei. Yritetään vaan hyperiä. Kun on hyperi, mä en saada. Tosta tapetaan toi, mutta toi spawnassa tappaa meikäläisen. Joo. Tämmönen peli se oli ja napsuu. 2-2 ränkkiä, sain tehty tehtävän. Nyt legendaarinen Star Drop on meikäläisen. Kohta 13 000 tyyppiä täynnä. 13 000 tyyppiä, 13 000 pokalia. On tästä Surgen skini. Sitten näköjään pelaajakuvaa, ja sitten viikaten mies. Ja sitten legendaarinen Star Drop. Mä toivon jotakin hyvää tyyppiä. Joku legendaarinen tai myyttinen. Toivon enemmän legendaarista. Leoni, Spike tai Melody tai Clancy. Tai joku muukin. Joku ärsyttävä tyyppi tästä, joku hyvä. Mut joo. Jännittää. Panitaan nenällä tää. Onks tää Leon? Leon! Oi jumala. Mitä fiineriä oikeesti? Mitä vitsiä? Leon. Sainks mä just oikeesti Leon? Onks tää unta vai totta? Mut ilmeisesti totta. Vitsi, kun mä käytin ne rahat tuohon hänkkiin, olisin voinut päivittää tän sillä. Eikä mä saa täältä enää rahaa. Tää ottaa 25 päivää ja 22 tuntia. Mut joo, ei tänne tullut mitään. Uutta tyyppiä. Pysytään Chesterissä. Mut tosiaan joo. Onkohan Leonelle mitään skiniä? Tää on 30 kemi. Tai 1000 blingi. On tullut tää kujaa kattileen. Tää on ihan siisti oikeesti.
30 kemiskin. Niin. Sitten onks Leonel Mekhaleon? Ujuma. Sitten tää vois ostaa. Tai sitten tääkin ihan hieno. Ja sitten tää Haileoni. Joo. Mitäs sitten? Juu, moikka.